Ja oikein paljon tervetuloa taas Mr. Tomo joulukalenterin pariin. Pahoittelut, että tämä jo kolmas jakso tulee vähän myöhään, kello on 22.20 tällä hetkellä, mutta mun piti tää aamulla kuvata, mutta eihän siitä tullut mitään ennen kuin siis mä lähdin töihin. Herätyskellon torkkua sen tuossa joku kirkon kello, ettei siinä ollut mitään järkeä koko hommassa. Mulla on tänään semmonen kevyt 11 tunnin työpäivä, että mutta tämä nyt pitää kuvata nopeasti tästä alta pois, että mä lähdin tämän puolen päivän puolella laittamaan tonne vielä. Kolmas luukku löytyy täältä. Ja. Meillä on täällä lappunen, jossa lukee, että kalsarihaaste. Tää on itse asiassa yksi tämmönen ihan hauska varmaan kuvata, mitä ainakin Laura on tehnyt tämän kyseisen haasteen. Tässä ei tarvitse syödä mitään pahaa. Tässä kalsarihaasteen ideassa on vaan nopeasti se, että sä laitat kalsarit jalkaan ilman, että sä käytät käsiä tai mitään muita keinoja. Eli sä sä niinku piirrut periaatteessa pelkillä jaloilla laittaa ne kalsarit jalkaan. Mutta katsotaan no, mitä tästä lähtee, eikä kalsarit on tossa. Ja nyt katsotaan, miten ne lähtee jalkaan tästä. Ui näin, että mä luonnistun! Onko polvi? Siinä meni sitten shakerikin. Tuo mikki vaan joulu kalenteri, hei! Mä osuin tuon peitä ja sitten tippu lattialle. Tää on niinku retardit vittu leikkimis. Mene nyt jalkaan! Ei nyt mene jalkaan! Nyt se on suurin piirtein jalassa. Oi, oli tää kuntoon taas hakeiseltä. Mutta tämmönen on tämänkertainen Tonttu Tuomo joulukalenteri ja nähdään taas huomenna.